tärkeä loppulause. Hiukset on vähän enemmän sekaisin rajaamisesta, että mikä tahansa aihe, mikä tahansa tapahtuma, jos vaikka tarinaa ajattelee, se on ihan sama. Mikä tahansa, niin se tulee se teksti sen rajauksen kautta siksi, mitä sen on tultava. Niin siksikin voi aloittaa ihan mistä tahansa valita sen lauseen, joka kanssa sit menee eteenpäin. Koska sillä aiheella ei ole merkitystä. Sillä on merkitystä jossain vaiheessa sitten, kun teksti on jo aika pitkällä. Runossa esimerkiksi siinä on kerroksia ja sitten alkaa tulla se sipulin ydin, joka siis muuttuu tietysti aina joka haukkauksella. En tarkoita mitään pysyvää ydintä, mutta maistuvaa ydintä. Siellä missä maistuu, siellä on ydin, siellä on herkkä kohta. Se on tärkeää. Mutta tästä rajaamisesta piti sanoa se, että siksi rajaus niin pian kuin mahdollista, koska sieltä kyllä tulee se kaikki näkyy. Sitten vapaasti. Mutta näkökulma, tyyli on sitä ihan samaa. Mä ajattelen, että se teksti, jota mä oon nyt tekemässä, niin ihan millä tahansa aiheella mä kuitenkin tulisin tekemään jostain siitä, mikä sit syvemmällä tasolla on kysymys. Tää piti lisätä. Ja sitten toiseksi mä haluaisin sanoa, että mun jalat on lämpimässä vedessä, mä pelkään kipeäksi. Minusta alkoi tuntua, että tää on niinku kummallista video. Että ei kerro, että jalat on niinku ämpärissä. Tää oli tietenkin mun mielestä ehkä paras kohta tässä.